puoli vuotta, niin tiedossa on, kuka linjaa NATO-Suomen ulkopolitiikkaa yhteistyössä hallituksen kanssa. Pitkän linjan vaalijohtaja Arto Jääskeläinen pitää tulevia presidentinvaaleja poikkeuksellisina. Arto Jääskeläinen, olet työskennellyt oikeusministeriössä erilaisissa tehtävissä yli 30 vuotta ja seurannut vaaleja vuodesta 1994 lähtien, jolloin tuli tämä suora presidentin kansanvaali. Mikä näissä tulevissa presidentinvaaleissa eroaa erityisesti verrattuna aiempiin? No, itse asiassa eroaa ehkä näistä muutamasta lähivaalista siinä, että meillä on ilmeisesti paljon enemmän ehdokkaita tulossa kuin mitä aikaisemmissa muutamassa vaalissa. Ja itse asiassa niin nämä vaalit taitaa aika paljon muistuttaa niitä ensimmäisiä, niitä 94 vaaleja, koska silloinkin meillä oli 11 ehdokasta ja nyt saattaa olla näissä vaaleissa jopa enemmän. Entä nämä valitsijayhdistykset? Oliko silloin näin paljon valitsijayhdistyksiä? No, valitsijayhdistykset on tällä hetkellä aika uusi ilmiö näissä presidentinvaaleissa. Toki täytyy sitten edelleen siihen 94 palata, koska silloin oli 4 valitsijayhdistystä. Mutta näistä oli pari sellaista valitsijayhdistystä, jotka olivat niin kuin hyvin tunnettuja poliitikkojen valitsijayhdistyksiä, mutta he eivät päässeet asianomaisen puolueensa ehdokkaaksi, joten he keräsivät sitten nämä tarvittavat kannattajamäärät. Ja alun perin lainsäätäjä tarkoitti tämän valitsijayhdistysmahdollisuuden nimenomaan sillä tavalla sovellettavaksi, että puolue asettaa ehdokkaan ja sitten jos on puolueen ulkopuolella oleva henkilö, niin hän käyttää sitten tätä valitsijayhdistysmahdollisuutta. Ja näin mentiinkin hyvin pitkälle, kunnes sitten edellisissä presidentinvaaleissa sitten tapahtui tällainen, voisiko sanoa, hieman kulttuurillinen muutos, että mikä on valitsijayhdistys ja mitä tarkoitusta varten se perustetaan. Ja nyt sitten näissä vaaleissa näyttää siltä, että valitsijayhdistystä käytetään myös sellaisissa tilanteissa, jossa ehdokas saattaisi kyllä päästä jonkun puolueen ehdokkaaksi ihan ilman mitään nimien keräämistä. Niin, laski tuossa juuri äsken, että näissä vaaleissa presidentiksi pyrkii 7, mahdollisesti 8 ihmistä valitsijayhdistyksen kautta ja puolueiden ehdokkaat ovat vähemmistössä. Mitä itse ajattelet tästä ilmiöstä, jossa käytännössä monet pyrkivät ehdokkaaksi häivyttämällä tätä omaa poliittista taustansa saadakseen mahdollisimman laajaa kannatusta valitsijayhdistysten kautta? No, tämä on tietysti mahdollisuus ja nyt nämä 2 mainittua ehdokasta vaan käyttävät sitä mahdollisuutta, että ei siinä sen kummempaa. Se on täysin sallittua ja lain puitteissa, eli siitä vaan niin sanotusti. No, jotta pääsee valitsijayhdistyksen ehdokkaaksi, niin täytyy täyttää tällainen kannattajakortti, tai niitä pitää itse asiassa saada 20 000 kappaletta, jotta pääsee edes ehdolle vaaleihin. Minkälaisia väärinkäytöksen riskejä tällaisiin korttien keräämiseen liittyy? No, nyt kun me elämme vielä näiden presidentinvaalien kannattajakorttien osalta tätä manuaalimaailmaa, eli kortit kerätään paperilla ja niistä täytyy olla se omakätinen allekirjoitus, niin totta kai on tiettyjä mahdollisuuksia, että siinä tapahtuu sitten jonkinlaisia väärinkäytöksen yrityksiä, että ei sitten kortin allekirjoittaja olekaan sitten se henkilö, joka hänen pitäisi olla, mutta tämä on tietenkin aina mahdollista, mutta kyllä Helsingin vaalipiirilautakunta, joka tarkastaa nämä kannattajakortit, niin kyllä on varautunut hyvin tiukkaan ja tarkkaan tarkastustyöhön. Ja meillähän on kokemuksia nimenomaan edelleen niistä vuoden 1994 vaaleista, että siellähän oli yksi ehdokas, tämmöinen täysin puolueiden ulkopuolinen yksityishenkilö, joka toi lautakunnalle 20 000 kannattajakorttia tarkastettavaksi, mutta sitten kun niitä alettiin tarkastamaan, niin sillä huomattiin niin kuin laajamittaisia väärinkäytöksiä, eli tämmöistä korttien tehtailua, että siellä oli niin kuin ihan satunnaisten henkilöiden tietoja, muun muassa valtiokalenterista oli napattu nimiä näihin kortteihin. Eli siinä oli kysymys siitä, että tämän ehdokkaan, niin kuin tämä keräjäorganisaation joku henkilö tai jotkut henkilöt olivat sitten lähteneet menemään siitä, mistä rima on vähän matalalla ja olivat sitten vähän niin kuin yrittäneet huijata
näissä korteissa, eli tehneet keksittyjä kannattajia. Mutta tämä huomattiin silloin ja tullaan nytkin huomaamaan. Eli kuten mä sanoin, niin lautakunta tekee tässä kyllä hyvin tarkkaa työtä ja tämmöistä huijaamista näissä paperikorteissa niin ei kannata yrittää. Mutta jonkinlainen riski on varmaan siinä olemassa, että jos vaikka minä täytän tällaisen kortin jonkun tuntemani henkilöni puolesta, tässä kysytään siis nimi, syntymäaika, osoite ja allekirjoitus, niin... Joo, ei sitä manuaalimaailmassa pysty ihan 100-prosenttisen vedenpitäväksi tekemään tätä. Et katsotaan sitten, kun meillä on toivottavasti jo seuraavissa presidentinvaaleissa on sitten tämmöinen sähköinen palvelu, jossa näitä kannatusilmoituksia voidaan internetissä vahvalla sähköisellä tunnistautumisella antaa, niin siinä poistuu sitten nämä riskit kyllä. Ja tällainen on tarkoitus luoda sitten seuraaviin presidentinvaaleihin, niinkö? Kyllä, eli me aloitetaan tämä projekti nyt ihan tässä heti kun saadaan tarvittava rahoitus valtiovarainministeriöltä, minkä oletan olevan kohtalaisen helppoa, koska tämä ehdokasasettelun sähköistäminen, niin siitä on kirjaus nykyisen hallituksen hallitusohjelmassa. Eli kyllä hallituksella on todella tarkoitus tehdä sähköinen ehdokasasettelu, ja se pitää sisällään myös sitten tämän valitsijayhdistysten perustamisen myös sähköisesti. Vielä yksi yksityiskohta näihin kannattajakortteihin liittyen. Tässähän yksi henkilö saa allekirjoittaa vain yhden kannattajakortin, mutta jos käy niin, että henkilö allekirjoittaa useamman ehdolle pyrkivän kannattajakortteja, niin miten tällainen käytännössä estetään ja millä aikataululla? Joo, kun tämmöinen henkilö tulee sitten siellä tarkastuksessa vastaan, että käy ilmi, että hän on kannattanut kahta tai useampaakin valitsijayhdistystä, niin silloin lain mukaan vaalipiirilautakunta mitätöi hänen kannatuksensa kaikista näistä valitsijayhdistyksistä. No, miten sitten, jos näitä kannattajakortteja tulee isona ryppäänä, miten te ehditte tämän prosessin tehdä? No, vaalipiirilautakunta on pyrkinyt jaksottamaan tätä omaa työtään nyt tälle koko syksylle, koska nyt on tosiaan tiedossa tämmöinen aivan poikkeuksellinen määrä näitä kannatusilmoituksia, että jos nyt esimerkiksi tuo alussa mainitsemasi 7 tai 8 valitsijayhdistystä todella tuo korttia, niin sehän tarkoittaa noin 140-160 000 kannattajakortin tarkastamista, ja se on pakko tehdä käytännössä sitten voisiko sanoa vähän tässä niin kuin tipotellen syksyn aikana, koska muussa tapauksessa niin se korttien, kun näitä on ihan paljon, niin se korttien tarkastaminen hyvin lyhyessä aikaikkunassa on käytännössä aika mahdotonta. No, miten paljon lisätyötä tämä valitsijayhdistysilmiö tuo teille? Erittäin paljon lisätyötä Helsingin vaalipiirilautakunnalle, että siellä todella niin kuin joudutaan sitten poikkeuksena muihin vaaleihin niin rekrytoimaan ihan lisää näitä korttien tarkastajia. Että valitsijayhdistyksiähän on näissä muissa vaaleissa aika vähän. Eli esimerkiksi Helsingin vaalipiirissä oli viime eduskuntavaaleissa, oliko siellä yksi valitsijayhdistys, ja kun eduskuntavaaleissa tarvii vain 100 kannattajaa, niin näiden tarkastaminen on kohtalaisen helppoa ja nopeata. Mutta nyt, kun on kysymys siitä, että korttia tulee niin kuin 200 000 sinne, niin se on iso ponnistus, ja lautakunta joutuu sitten rekrytoimaan tähän tarkastustehtävään niin lisää henkilöstöä. Kuinka paljon joudutaan? En osaa sanoa. Se pitää melkein kysyä heiltä, mutta jonkin verran. No, yksi ehdokas kerää näitä kannattajakortteja, tai naisten vaateliikkeessä on tällainen boksi, ja yksi boksi on myös keittiötarvikeliikkeessä, ja tiettävästi yksi ehdolle pyrkivä kerää myös ruutuvihkoon erässä baarissa näitä nimiä. Onko tällainen validi tapa viimeksi mainittu? No, kannatusilmoituksillähän on ministeriö on vahvistanut sellaisen lomakkeen kaavan, jota tuossa äskenkin taisit näyttää, mutta se riittää kannatusilmoitukseen, jos siinä on vain kaikki laissa säädetyt tiedot. Eli muussakin muodossa kannatusilmoituksen voi antaa, jos siltä tuntuu, mutta kaikkein helpointa tietenkin on käyttää sitä ministeriön vahvistamaa lomaketta. Ja lopuksi vaalijohtajan veikkaus, miten varmasti mennään toiselle kierrokselle ja minkälainen se tulee olemaan? No, tällä hetkellä näyttää siltä, että ehdokkaita alkaa olla jo niin paljon, niin puolueiden ehdokkaita kuin näitä valitsijayhdistysehdokkaita, että se on niin hyvinkin mahdollista, että toinen kierros tulee. Tämän varmempaa en virkamiehenä oikein uskalla sanoa. Diplomaattinen vastaus. Kiitos haastattelusta. Kiitos.